Tervehdys pitkästä aikaa tällaisen videoblogimaisen päivityksen parista. Mä tässä katselen edessäni aukeavaa loppuvan tammikuun sateista maisemaa. Ihan jeeskeli. Mutta ei säästä sen enempää, vaan mennään itse videon aiheeseen. Eli multa kysyttiin tuossa viime vuoden loppupuoliskolla, että tienaanko minä näillä YouTube-videoilla. Ja mä lupasin tehdä siitä videon ja kertoa videolla sitten vähän tarkemmin. Tämähän on semmoinen aihe, mistä yleensä vähän niin kuin vaietaan. Ainakin täällä niin kuin Suomi YouTube-skenessä on vähän semmoinen, että ollaan silleen, että hys, että pikkurahoja vaan, että ei mitään sen kummempaa. Kukaan ei oikein ole koskaan antanut niin kuin kunnon lukuja pöytään. Ja mä en oikein ymmärrä minkä takia, koska mun mielestä tämä on semmoinen aihe, mistä pitäisi niin kuin enemmänkin nostaa keskustelua pinnalle. Oikeastaan ainoa semmoinen pienen pieni artikkeli, minkä mä löysin, käsitteli tuota Justimusta ja että kuinka paljon he tienaa. Ja siinä oli aika konkreettisia lukuja. Mutta muuten tätä aihetta ei hirveästi oppuitu. Ja siis mullahan on ollut toi YouTube partnership eli kumppanuus ihan sieltä alusta asti. Eli kun mä perustin tämän kanavan, muistaakseni kesäkuussa 2013, kuitenkin sen vuoden puolivälin tienoilla. Just samaan aikaan, kun se suurin YouTube-buumi tietysti oli. Mä en tiennyt siitä silloin yhtään mitään siis, koska mähän oon käyttänyt YouTubea siis siitä asti, kun se on ollut olemassa. Mulla on ollut toisia käyttäjätilejä ja ensimmäiset YouTube-videot on ladannut joskus varmaan melkein 10 vuotta sitten. Mutta tosiaan Kalma Kolmio perustettiin sitten silloin 2013 kesällä. Ja mulla on ollut se kumppanuus siitä lähtien, niin jos joku ei nyt tiedä, mikä se YouTube-kumppanuus on, niin sehän on siis tämmönen yksinkertaisesti tehdään tämmöinen sopimus, eikä se edes ole lainausmerkeissä sopimus, vaan siis hyväksyt tietyt ehdot. Lähinnä pääpointtina on se, että sä itse tuotat sun oman sisällön videoihin. Ja sitten sulle aletaan maksamaan mainostuloja tietty X määrä, mikä sitten tietysti määritellään ne kaikki tarkat ehdot siinä sopimuksessa. Mutta joo, sitten siinä liittyy kaikkea semmoista, että sun pitää luoda AdSense-tili ja sitten tehdä pientä säätöä sen kautta ja näin. Ja mä sain siis mun ensimmäisen tällaisen palkkashekin Googlelta viime vuoden, itse asiassa mulla on tässä tarkka päivä, 22.12.2015, eli pikkasen jouluaattoon. Ja se oli 78,18 euroa. Kuulostaa varmaan aika isolta summalta, mutta puretaan tätä pikkasen, niin ehkä valottuu vähän paremmin, että mistä tää koostuu. Eli ensimmäiseksi täytyy mainita se, että siellä AdSense-tilillä tai Googlella, miten se nyt ottaa, mutta kuitenkin niillä on sellainen systeemi, että Suomessa, siis se vaihtelee maittain tai valtioittain aina se maksuraja, mutta niillä on sellainen maksuraja, että tai siis ei mennä vielä edes siihen maksurajaan. Kerrotaan ensin se, että sinne AdSense-tilille päivittyy joka kuukausi tai kuukauden välein suurin piirtein aina ne edellisen kuukauden mainostulot. Ja sitten kun se raja ylittää 75 euron, tai siis niitä mainostuloja ei makseta sulle ennen kuin se ylittää sen 75 euron. Eli hyvä puoli siinä on se, että aina ne vanhat tulot, jos se ei kuukaudessa nyt ylitä sitä 75 euroa, niin ne siirtyy aina tavallaan seuraavalle kuukaudelle tai maksukaudelle. Eli ne ei mitenkään nollaudu, vaan se summa kerääntyy sitä mukaan sitten, kunnes sitten se 75 euroa tulee täyteen ja sitten se maksetaan sun tilille suoraan. Mutta siis joo, jos nyt äkkiseltään mietitään, että mä sain tosiaan ensimmäisen palkkaani Googlelta viime jouluna. Ja mä olin siinä vaiheessa tehnyt videoita jo 2,5 vuotta. Eli jos jaetaan 78,18 euroa, tää mun matematiikka saattaa mennä aivan pieleen, koska mun matematiikka oli tyyli 4 koulussa. Eli noin 730 päivää olin siis tehnyt videoita ja sitten jos jaetaan se pikkasen alle 80 niillä, niin se tekee mun päiväpalkaksi 11 senttiä. Siis tää on nyt niinku karkea arvio. Ja voi olla, että menee päin honkia, mutta joka tapauksessa se pointti on tässä aika selvillä. Eli 11 senttiä päivässä. Onko se YouTube-videoilla tienaamista? Siitä voi olla montaa mieltä. Enemmän sitä tienaisi, jos keräis vaikka pulloja. Yksi pullo päivässä, niin saisi jo tuplasti enemmän rahaa tässä 2,5 vuodessa.
Yksinkertaisestihan se on silleen, että 1000 näyttökertaa on noin 1 euro. Se on tosi semmoinen pätevä mittari, se pätee oikeastaan melkein kaikilla kanavilla, se taitaa mennä tuolla tavalla. Eli tällä hetkellä mun kanavalla on joku 89 000 näyttökertaa. Oikeasti niitä on paljon enemmän, koska mähän on siis piilottanut ison osan mun videoista. Aina kun sä piilotat jonkun videon, niin sen näyttökerrat häviää siitä kokonaisluvusta, mikä on mun mielestä tosi ääliömäistä, mutta toisin sanoen se kuitenkin on yllättävän tarkka. Eli jos mietitään, että 89 000 näyttökertaa ja jaetaan se 1000 ja mietitään 78,18 euroa, se on noin euro 1000 näyttökerrasta. Et joo, tällaista mä tienaan YouTubella. Et eihän tää juuri mitään, ja tää on mun mielestä jotenkin, tää on tosi törkeetä, koska firmat, yksityiset ihmiset, yritykset, kaikki maksaa tai ostaa mainoksia sinne YouTube-videoiden yhteyteen. Olette varmasti huomannut, että tämänkin videon alussa todennäköisesti näytettiin mainos. Tai siinä jossain vaiheessa se pompahtaa siihen. Ja se ärsyttää teitä ja sitten suljette sen pois. Mä itsekin olen joskus yhtä mainosta tai tehnyt yhden mainoksen ja mainostanut sitten täällä YouTubessa sitten muutamalla eurolla. Mutta siis joo. Firmat ostaa näitä mainoksia, sitten YouTube näyttää niitä videoiden tekijöiden videoilla. Ja se maksaa, siis se summa, minkä se mainoksen ostaja antaa YouTubelle tai Googlelle, miten vaan, niin se on X määrä joku. Ja YouTube itse ottaa siitä summasta suurimman osan, ihan niin kuin reilulla kädellä vaan, ronskisti vaan. Otetaan vaan siitä suurin osa itselleni ja sitten annetaan joku, niin kuin, siis mulla ei ole nyt tarkkoja lukuja, mutta siis mä veikkaisin, että se on tyyliin muutamien prosenttien luokkaa, mitä annetaan sitten siitä mainostulosta sille videon tekijälle, mikä on niin kuin, sehän on ihan rikollista, siis siinä se on niin kuin aivan naurettavaa. Että jos mietitään jotain televisiomainoksia, niin kyllähän siis niiden tavallaan arvo on paljon isompi. Siis ne käytännössä pyörii, että me voidaan näyttää televisio-ohjelmia ja televisio-ohjelmia tuotetaan televisiossa niin poispäin. Niin nehän pyörii käytännössä vaan mainostulojen varassa. Tietysti Yle on nyt sitä asia erikseen, mutta pyöriikö YouTube-videoiden tekeminen mainostulojen varassa? Ei todellakaan, vaan se pyörii, se on harrastusta ja se pyörii sen videon tekijän omien rahojen varassa. Ja se on käytännössä vaan tämmönen pikkuinen hämykikka, hämyverho, mikä sitten ollaan jossain vaiheessa tajuttu, että hei, että voidaan alkaa maksaa 2% kokoisia summia mainostuloja sitten niille videoiden tekijöille silleen, että voidaan niinku houkutella ihmisiä sitten tällä varjolla tekemään videoita. Että kyllähän kuitenkin internet ja YouTube on jo syrjäyttänyt aika lailla ton television. Se on aika jännää, että tää mainossydeemi sitten tulee näin paljon jäljessä. Mutta toivottavasti tulevaisuudessa tulisi muutosta tähän ja alettaisiin näille videon tuottajillekin maksamaan sitten ihan niin kuin oikeudenmukaisia mainoskorvauksia. Koska niitä mainosten esittämistä niin kuin videoidensa yhteydessä on sitä oikeastaan ihan mahdotonta estääkään YouTubesta, kun puhutaan, niin kyllä niitä siellä pyörii, sait sä siitä tuloja tai et. Ja YouTube tai Googlehan se on se, mikä sillä rikastuu ja näin. Ei todellakaan videoiden tekijät. Mutta en mä tiedä, haluuko tätä kukaan rahasta tehdäkään. Mutta tämmösiä lukuja oli mulla. Toivottavasti tästä oli jotain iloa. Tai tuli vastausta siihen alkuperäiseen kysymykseen. Näkyillään taas jonkun toisen aiheen ja toisen videon merkeissä. Kiitos, että katsoit videon ja se on morjens.